Pitäisiköhän munkin ruveta myymään viiniä, jos se tekee tämmösen tilille? No en kyllä suosittele. Mut voisit sä nyt katsoa, mikä tässä autossa on vikana? Joo, totta kai. Okei, ei täällä nyt ainakaan mitkään valot näytä palavana. No, voisiko se johtua siitä, että se ei ole nyt käynnissä? Niin, kyllä nyt sen tajusin, mutta mä vaan mietin, että jos tässä on sulakkeessa vaikka jotain vikaa. Niin, no, sä kai sen tiedät parhaiten. Sori, mut onks sun mitään hajua, mitä sä oot tekemässä? No totta kai mulla on. Okei, se taisi olla keskuslukitus. Hei, mua ei varmaan tarvita tässä enää. Avaat sä ovet. Joo. Mitä helvettiä? Hei, mä en nyt jaksa mitään pelleilyä. No kun mä en itse asiassa pelleile nyt. Älä sano, että me jäätin jumiin. Niin mikä se sun teoria olikaan? Sulakkeet palanu? Joo, tää nyt kyllä aukee. Ehkä sun vaan pitäis pysyä niissä kokkihommissas. No ei se et mun syy, että nää suusissa autoissa kaikki toimii sähköllä. Niitä siis ei toimi. No ainakin me nyt saatiin selville, mikä tässä on vikana. No, kieltämättä. Ois kyllä kiva päästä ulos täältä. No kyllä me voidaan ajaa tuossa tuolta läpi, päästä senkin pihalle. Joo, mun iskä tykkäis varmaan ihan sikana, kun tää auto olisi rytyssä. Joo. Ja me soitetaan joku paikalle. Voit sä lainaa puhelin, että mun jää tuonne ulos mitään. Joo, hae vaan tuolta laukusta. Aha. Me istutaan täällä varmaan nelkäkuolemaan asti. Et sä nyt parissa tunnissa mihinkään nähnyt. Tää lafka omistaja tulee kohta takaisin, päästään meidät ulos täältä. Varmasti. No joo, nyt vaan tähän olo mukavaksi. Näin. Miten me sulittamaan puljo? Mut kai se Haukkalan poika siellä pärjää ja itekseenkin. Puhut se Jannesta? Miten niin? Tiedätkö missä se on? Mä en saa sitä kiinni. No kuule, sun kultsipuppelis tuli mulle hommiin. Sillä kun meni katso kaikki fyrkät tuossa sun pussukkaan. Aha, onko sulla uusi laukku, sehän oikein? Joo, siis se on sun korjaamalla. Niin, sä pysyt sieltä kaukana. Sinne ei toista kertaa mitään teinien telttaleiriä pystytetä. Mitäköhän sun tyttöystävä olisi mieltä, jos tietäisit? Sä naurat mua täällä lukitusautossa. No, eikö tää nyt voi lukea vaan hyväksi asiakaspalveluksi? Oh, kinkkupizza olisi kyllä aika jees. Ja mieti, kun sä siellä tuplajuustolla. Hei, mihin sä sanoit, että sun pomo oikein lähti? Eikö se pitäisi olla täällä jo? Niin, no, tässä nyt voi olla periaatteessa sellainen juttu, että se ei välttämättä tulekaan tänään vielä. Mitä? Mut sähän sanoit, että... Niin, mä tiedän, mutta kello on aika paljon. Voi olla, että karikilla sit mä laitan tän meston kiinni. Eli me ollaan täällä siis koko yö? Sori. No, onhan meidän sun huonot vitsit. Ja jotain kurkkupastileifaa ja hansikasloperos. Eiköhän niillä pärjää aamuasta. No moi Iida. Eikö sun pitäisi olla koulussa? En saa Janne vieläkään kiinni. Olispa sä haluu pitää susta vähän lomaa. No mitä, oot sä kysynyt Talelta? Kukaan ei tiedä mitään. Pitäisikö meidän soittaa Kytille? Niitä nyt ei paljon kiinnostaisi. Aikuinen mies on muutaman tunnin kateissa. Tässä on kyse enemmästäkin kuin muutamasta tunnista. Kyllä sinä ainakin eilen oli vielä hengissä, kun mä näin sen ihan omin silmin. Mitä mä teen? No mehän voitais auttaa sua vaikka etsiä sitä. Me? No mitä, jos sulla sun korjaamolla viimeksi nähty? Mennään hakemaan sun prinssin kotiin. Mennään vähän hissukissu, ei oo kiire. Ei se jätkää ainakaan osannut ovella laittaa lukkoon lähtiessä. Eikä sammuttaa valoja. On se sentään onnistunut auto ottamaan vastaan. Mitä jos jotain on tapahtunut? Ei ainakaan niin tyhmä, että se lähti sieltä, ettei ovetta auki. No kata sen kännykkää.
Ei ihme, ettei se vastannut. Pitäisikö meidän kuitenkin soittaa kytät? Äläs nyt. Siveyspoliisia täällä tarvitaan.